Joo, hyvä. Ja toi ei vaihdu, toi ilme. No niin, kestää, hyvä kestää. Hyvä on. Ihan pieniä kynnyksiä heti reunalta vuorelleen. Saa tulla tänne asti. No nyt oli vähän sinne päin. Yeah.
liikkeelle perään. Pistä vaan kerran vielä. No sitten roiskaise kunnolla. Se tulee. Ja painetta sitä kiveä vasten. Samassa paikassa. Toivotaan samanlaista. Turvallista kokemusta.